Moi! Mä näin kun Ed Speaks kuvasi tällaisen testataan kaupan lempituotteita videon. Ja mä olin silleen, toi on hauska idea. Sitten mä laitoin 4 viestiä. OMG, tehdään tää. Ja sit mä olin vaan, let's go! Ensimmäinen tuote, jäätelöt. Molemmat on nyt siis valinnut täältä kaupasta lempijäätelön. Ja me maistetaan niitä toisten tuotteita. Niin meneekö jatkoon vai ei jatkoon. Me ei olla nyt yhtään nähty etukäteen. Me mentiin tuolla äsken kaupassa ihan silleen näin. Tää on ihan löllö. Tää on ihan nyt. Mikä toi on? Ai sä oot näitä ihmisiä. Mä oon kuullut, että toi on kuulemma tosi hyvää. Mä oon maistanut toi joskus. Ja mä oon aina miettinyt, että miten toi voi olla niinku tää on jonkun niin mielestä. hyvä. Mut toi on kyllä tosi hyvä. Mä en tiedä, osaan nyt jo sanoa. Mut vanilja. Tää buffetti on niinku parasta. Ja mulla on nyt semmonen buffettivaihe meneillään, että mä ostan semmosia yllätyksiä mun pakkaseen. Kun mulla on huono päivä, niin mä muistan, että mulla on buffetti. Let's go. Okei, tää leviää. Siis on tää niinku ihan hyvää, mut ei tää niin hyvä, että vois olla niinku lemppari. Ihana raikas kesäpäivänä. Siis perus. No en mä kyllä ostais. En mäkään ostais tätä. Tää maistuu ihan mangopiltiltä. Tää on niinku freesi. Sanoinko molemmat, että ei jatkoa? Ei jatko. Seuraava tuote. Lempileipä. Nyt. Ei! Tää on paras leipä. Eiks vaan? Kyllä. Ja sit jos tän paahtaa, niin ai joo, että se on hyvää. Maistaaks mä näitä? Totta kai. Totta kai. Sitten siellä kaupassa oli niitä maistiasleipiä. Mä menin joku 3 kertaa siitä ohi ja vaan söin niitä. Mä yritän hiippailla siitä ohi, että mä näytän niinku eri ihmiseltä. Käytätkö se ihan niinku voita? Joo, ihan luomuvoi. Tää on parasta. Tässä ei ole mitään ylimääräistä. Mutta toi on liian kovaa. Sitten se on semmosin, tiiäks, kökkärein. Se on totta. Mutta tässä on paremmat rasvat kuin missään muussa. Meillä olisi pitänyt olla joku lempivoi, koska toi on tosi jännä, että sulla on tommonen voi kimpale täällä. Mä aina pannulle leikkaan niinku palaan tosta ja sit paistan kananmunaa siinä. Tää oli nyt niinku Toi oli shokki. toi oli tosi shokki. Niin hyvä. Tää sun voi on ihan hyvä tässä. Tää on tämmönen makea leipä. Joo, tää makeus tekee tästä niinku hyvän. Jep, ehdottomasti jatkoon. Seuraava tuote. Lempi suklaapatukka. Nyt. Mulla on perus Fatserin sininen. Tää mä ehkä useiten ostan. Mä en ikinä ole varmaan ostanut tota, vaan niitä aina saa jostain. Niin se on semmonen, että mä oon tosi iloinen, jos mä saan, mutta ei mun tulisi mieleen ostaa. Mutta tätä mä ostan. Daimi. Ja tää pitää syödä silleen, haukkaa sen suklaan eka. Sit imeskelee sen. Mä tein aina lapsen Kokeile sitä, että sä otat sitä suklaata eka irti siitä ja sit sä haukkaa sen niinku kovan. Tärkeä osa tätä. Se on osa sitä makuelämystä. Ups, en mä osannut. Se on ihan fine, vaan ammattilaiset osaa. Tää on kyllä hyvää. Hyvää. Tää on niinku monipuolinen. Tää on pelkkää yhtä suklaata. Jos mä ostan tätä, niin mä ostan mieluummin sitä valkosuklaa. Tää, et siinä on niitä molempia kerroksittain. Joo, mäkin kyllä välillä sitä. Tai sit se vadelmajogurtti juttua. Mä oon tosi tarkka mun herkuista. Mä oon löytänyt niinku hyvät ja mä pysyn niissä. Mut sitäkään mä en ymmärrä, että miten vadelmajogurtti kuuluu suklaaseen. Jatkoon! Jatkoon menee. Mitä sä ottaisit paistopisteeltä? Lihapasteja. Toi on hyvä. Siis mulla on varmaan 2. toi. Mä tykkään näistä mini-riisipierkoista. Ne on kyllä tosi hyviä. Joo, nää Fatserin nää on. Siellä ei ollut mun ykköspaistopiste-lemppari, joka olisi ollut semmoinen kuin nakkipiilo. Se on niinku pasteja, jossa on sisällä nakki. Ja aluksi mä olin silleen, että se ei ole mitään järkeä. Mulla toi nimikin on niin hupaisa. Joskus niitä nakkeja on 2 siellä sisällä. Eihän. Maistamaan. Ja joskus mä haluun riisipiirakan ja mä vahingossa otan niinku perunapiirakan. Toi ois kyllä kamalaa. Tää on hyvä. Jatkoon sanon mä. Mäkin sanoin, että jatkoon. Hyvä me. Seuraava tuote on kaupan mikroateria. Mikä toi on? Mikä? Vegaaninen herne bolognese pasta. Oh my god. Varsinkin viime vuonna oli mun vakkari. Mä oon ihan kauhuissani. Tää on yllättävän hyvä. Mä oon sitä kasvivaihtoehtoista. Se on vähän hassua, että jos toi on sun lemppari. Mut se on ihan ok. Kaikki saa olla vähän kummallisia. Mä otin Thai kuben. Ja tässä on makuna sweet and sour chicken. Tosta se red curry, punainen boksi. Se on ihan sika hyvää. Onko se mikä on vähän tulinen? No ei se mun mielestäkään semmonen oo kuitenkaan. Mä oon tosi herkkä tulisuudelle. Ai jaa, niin mä en niinku kestä yhtään, jos on vähänkään chiliä. Käy lämmittämässä me maistetaan. Mä niin, että on hyvä. Ei haittaa syödä tätä. Haisee vähän oudolta. Jatkoon. Tää on yllättävän hyvää. Hassu jälkimaku. Mä vähän tajuun,
että tästä vois niinku tykkää. Mut ei tää olisi missään nimessä niinku mikään mun lempparijuttu. Enkä mä ikin varmaan ostais tätä. Mutta tää oli kiva kokemus, kiitos siitä. Ei me mitään, mä tarjoan tämmösiä elämyksiä. Meneekö jatkoon? Ei, ei mene kyllä jatkoon. Okei. No sulla menee jatkoon. Hei, tervetuloa tuomaristo. Paiste taas. No niin, teidän pitää päättää nyt voittaja. Vaikka makuasioista ei voi kiistellä, mutta Maistetaanko nyt me kaikki kiistellään. ensin samalle? Ai niin, no ei sitten tarvii. Mä oon aina, joka pystyy vertailla. Ootas, mä otan Okei. tälleen vielä. No mäpäs maistan. Tää on makee. Kyllä mä niinku söisin sen, mutta en mä ostais sitä. Tää on hyvä. Tää on jotenkin vähän outo. Joo. Niin. Näkyyköhän teidän päät muuten? Nelli voitti. Mutta täytyy kyllä jotenkin sanoa, että tää on kyllä tosi hyvä. Mä en jotenkin muistanut, että pakasteosastokin on olemassa. Mäkin unohdan aina, että silleen pakasteet on olemassa. Seuraava tuote. Karkki. Karkki. Okei. Otin 3. Mä vähän innostuin näitten kanssa, koska mun teki myös ite mieli karkkia, niin mä ajattelin otetaan tästä niinku top 1. Okei. Nyt. Mikä toi on? Tää on Pandan Salty Caramel suklaapallo tai joku tämmönen. Toi näyttää hyvältä. Tää on ihan sika hyvää. Mulla on tämmönen UFO-karkki, ja tää on tosi kova, että tätä pitää niinku imeskellä. Ja sit jossain vaiheessa purasta se niinku kahtia. Mulla on taas nää niinku syömisohjeet tähän. Ja sit siellä sisällä on semmoista salmiakkijauhoa. Se on hyvä se salmiakkijauho. Mä menisin kysyä, että onko siellä sisällä mitään. Tää on taas silleen moniulotteinen makuelämys. Okei. Maistetaan. Tää on tosi hyvä. Ja tää on myös tosi moniulotteinen karkki. Ja Joo. tässä on tämmönen rapea kuori. Otetaan tästäkin tuomariston mielipiteet. Vai esittelit sä ensin sun top 3? Joo, okei. Nellin top 3. Sitten on nää. Hyvä. On tosi hyvä. Nää lakut, joiden sisällä on vähän jotain tämmöstä mömmää. Näistäkin on kiva koostumus. Sen takia mä tykkään näistä. Tää on boomer-karkki. How dare you? Ja porukat ostaa tää aina. No eikä oo. Boomer-karkki on se, missä ei oo noita sisällä olevia asioita. Mä kyllä vähän hiffaan. Vanhat ihmiset ostaa aina niinku semmosia karkkipusseja, jossa on vaan niinku yhtä karkkia. Joo. Semmonen mahdollisimman tylsä pussi. Joo. Mä en tiedä mikä juttu. Tää on hyvä. Tää on mun mielestä paras näistä sun top 3. Mulla on vähän hassu karkkimaku mun mielestä. Mä oon samaa mieltä. No on tehdä hyvää, en mä tätäkään ite ottais mun bussiin. Mutta otetaan myös tuomariston mielipiteet. Ainakin noista top 1. Jos sinne kanaa. Joo, mulla on tosi kanakarkkeita. Nää Nellin karkit jotenkin, kun nää sopii sun tyyliin. Toi pullo ja sit toi UFO jotenkin silleen sun. Musta tuntuu, että mun koko elämä on silleen niinku henkilöbrändi. Sun karkkipussikin tehdään niinku sun henkilöbrändin mukaan. Okei. Pelkästään noita palleroita. No joo. Ohje oli, että otetaan 1, mutta mä innostuin vähän. Neli näki karkkiin hylly, niin se kosi. Oli vaan. Mä en edes tykkää karkista, mutta tää on yllättävän hyvä. Toi on tosi hyvä. Jep. Mutta tää on epäreilua, koska mun mahdollisuudet voittaa on nyt silleen kolminkertaisia. Maistetaan sitä Katjan. Siis tääkin on hyvä. Siis mä ajattelin, että tää olisi pahaa. Mäkin ajattelin, että tää oli yllättävän hyvä. Mut silti kyllä se toinen oli parempi. Ei, voittaaks Mun nää? ääni menee kyllä tänne. Niin munkin. Mä en oo maistanut ikinä. Siis mä laittaisin jatkoon ehdottomasti tän sun karkin, mut se ei ois mun mikään ykkösvalinta. Mut mä kyllä ostaisin niitä. Mun täytyy kyllä tosta sun pussissa sanoa. Pullo oli hyvä. Ne 2 muuta en kyllä ottais mun pussiin. Eli varmaan sitten ei jatkoa. Ymmärrän. Seuraava. Lempisushi. Nyt. Telli, sun pitää ottaa 1 lemppari. Niin, mutta ei siellä ollut semmoista, jos olisi 1, mut toi. Tää on se on just ehdottomasti parempi. se. Mulla on vähän basic valinta, mä tiedän sen. Joo. Mut tää on vaan ihan sairaan hyvä. Ootko sä maistanut näitä? Tää on siis Mikä toi on? tonnikala tahna sushi tai tämmönen tonnikala majoneesi sushi. Mikä ikinä onkaan. Siis mä oon maistanut noita joskus ja se oli hyvää, mut mua vähän pelottaa noin, niin sit mä en ikin uskalla ostaa niitä. Älä pelkää. Eli mä pääsen nyt mun semmosesta uuden pelosta tänään ohi. Joo, anna teille mahdollisuus. Annan. Ja tärkeä kysymys, että miten sä syöt susin? Dippaat sä soijaan? Joo, okei, tässä on taas syöntivinkit. Joo. Puikot. Mä oon nähnyt ihmiset syö haarukalla sushi, niin se... Todellakin. Onko sä näitä haarukka-ihmisiä? On. Haarukka ihminen. Mutta kyllä mä voin myös syödä puikoilla. Toi on niin väärin. Jos mä teen tuolla puikkotekniikalla, niin mulla se menee silleen, mä otan siihen puikkoihin ja sit se räjähtää. Oh my Ja god. näin.
Mulla oli pienen sellaiset harjoituspuikot. Mä oon ihan pro puikkojen kanssa. Mä teen silleen, että mä dippaan sen soijaan ja sit syön. Ja pitää olla wasabia sekä inkivääri. Molemmat tongitaan tonne soijakastikkeeseen. Sitten otetaan, dipataan haarukalla se puolikas. Sun täytyy testaa myös sitä haarukkasyöntiä, koska sä oot noin shokissa, niin ihan vaan sen takia. Tästä tulee ihan järkyttävää. Jäänkö mä rikkoisin jotain sushi-lakeja tässä? Toi on sushi-laki. Ai niin, sä et tykännyt tulisesta. En niin. Tää on noin paljon. Kaikki. Mä kyllä ootan mielenkiinnolla, koska jos tää on se, mitä sä niinku oikeesti teet, niin mä yritän tykkää siitä. Tää on se, mitä mä oikeesti teen. Vaikka se on vaikea uskoa. Ei tänne äkki se vaan. Eli niinku puoliksi, sitten toliksi. Oh my god. No tässä on puikot sulle. Kohta räjähtää. Ja ota sieltä sivuilta niinku kiinni. Joo. Toi liekkigrillattu sushi. Tosta tulee paljon sopivampi suupalakin. Mä oikeesti yritän. Tää näyttää niinku puurolta. Ei tää oo enää sushi. No ei se mulla näytä tolta. Okei, sit dippaus. Puolet sit tippuu tänne kuppiin vahingossa. Tää tonnikala on ihan sairaan hyvää. Wow, nyt nää wasabi hittos. En mä hiffaan. Tämmönen pikku potku on ihan hauska. Joo. Kyllä se tuo siihen makua. Mutta tätä pitää niinku tasapainotella, tiiäks, tässä haarukassa. No kun ei se niinku edelleenkään noin ihan mene niinku tälleen. Näin. Ja sitten ton dippaa. Miten toi näytti noin smoothilta sulla? Tää on tosi hyvää. Jatkoon menee ehdottomasti. Entä toi dippi? Tai toi soija siis? No inkivääriä mä en oikeastaan maista tuolla mitenkään. Joo. Mutta toi wasabi on oikeastaan aika hyvä, koska mulla on traumat siitä, että mä aloitan sitä sushin päälle. Ja seuraavaksi tuomarista saapuu valitsemaan voittajan. Ja sanon jo valmiiksi, että me siis vihaan tonnikalaa yli kaiken. Oi ei. Tosi tasasta, koska nämä on niinku silleen, molemmat silleen klassikko. Best. Joo. Niinku nää on silleen varma valinta. This is so weird. Syöttekö te haarukalla vai puikoilla? Puikoilla aina. Mä en ymmärrä, miten sä sen mun mielestä siis osa sitä on niinku se, että sä otat puikoilla, niin se on niinku, tiiäks, kokemus siinä samalla, että nyt mä syön näillä puikoilla. Haarukka on vähän tylsä, myönnetään. Se on puikoilla siis myös niinku salaattiikin. Se on niinku paljon helpompaa. Normii silleen perus kotona. Niin, silleen kotona. Oikeesti. Otetaan tää ensin ja sit myöhemmin toi wasabi. Piikitän tän sushin. Joo, just noin. Pua. On kyllä hyvä. No niin. Okei, mä annan mahdollisuuden tonnikalalle. Tää jännittää mua tää sun... Tää. Niinku, ootteko näyttänyt mitä? Näettekö te Tää näyttää aika mielenkiintoiselta. Mäkin ennen soin noin, mutta mä kerran koitin sen wasabin kanssa ja paluuta entiseen ei oo ollut. Aika mielenkiintoinen. Eikö se ole vaikea haarukalla? On ihan sika vaikee. Puikoilla on vaikee. Taas yllättävän hyvä. Okei, mä otin aika vähän tonnikalasushia, mutta se ei ollut niin paha, mitä mä ajattelin, koska mä en siis tykkää tonnikalasta. Okei, minun ääni meni tänne, mutta siis toi ei ollut paha. Mun täytyy kyllä sanoa, että mä normaalisti ottaisin niinku sushipuffassa enemmän näitä kuin näitä, mutta tää sun kastike oli niin outo ja oudolla tavalla se myös toimi. Siis mä joo, samaa mieltä. Mä en ikinä oo tykännyt wasabista enkä tosta inkivääristä, mutta tossa se vaan jotenkin matchasi ja varsinkin tähän tonnikalan mömmöön. Se jotenkin tiedätkö sulautui sinne. Joo. Joten mä annan tässä vähän niinku silleen omalaatuisuus- ja luovuuspisteitä, eli kun ääni menee hänelle. Tasapeli. Toisaalta tää mun valinta oli tosi basic, niin sen takia mä ehkä jopa antaisin mun oman äänen tälle sulle. Yes. Kiitos kun mä sain olla täällä. Joo, ja tilatkaa Nellin kanava. Viivi ja Venäs Papnaa. Hei hei! Tilatkaa kaikki kanavat. Moi moi!